Moi. Mä järjestän aina tässä kesän alkupuolella tämmöiset puutarhabileet mun lähimmille ystäville ja täällä nyt sitten ollaan. Ei tää ollut totta. Oikeesti nämä on USAn kansallispäivän pippalot täällä kaivopuistossa. Ja sen kunniaksi, huomaatteko, mä oon tällä kertaa laittanut tämmöisen paidan, missä on nämä USAn lipun värit. Aivan hyvät bileet. Tervetuloa mukaan. Eurovaalit tuli ja meni ja kokoomus sai suunnilleen historiansa parhaan vaalituloksen. Mutta totta kai vaalien todellinen jytkyli oli Li Anderssonin aivan huikea äänimäärä. Ja nyt mä annan tieteellisen selityksen sille, mistä tämä Liin mahtava menestys johtuu. No ensinnäkin 60% Liin yli 250,000 äänen määrästä tulee siitä, että Li on niin taitava, kyvykäs, hyvä poliitikko, joka perehtyy asioihin, joka osaa argumentoida asiaa pohjalta, selkeästi viestiä oman näkemyksensä. Ja totta kai se, että sekä presidentinvaaleissa, joissa oli lukuisia paneeleita telkkarissa, että eurovaaleissa, joissa oli monia TV-keskusteluja, Li oli niissä aina mukana edustamassa vasemmistoliittoa. Eli hänen henkilökohtaisen osaamisensa ja kyvykkyytensä merkitys ja tietysti viestinnällisten taitojen merkitys oli tämä 60% äänimäärästä. 30% Liin huikeista äänimäärästä tulee siitä, että riittävän moni ihminen halusi protestoida Petteri Orpon hallituksen politiikkaa kohtaan ja Li muodosti sille ehkäpä kaikkein luontevimman kanavan. Ja loput 10% Liin äänimäärästä tulee siitä, että ihmiset halusivat tätä kautta antaa äänensä sitä kaavailtua laitaoikeiston vaalimenestystä vastaan. Tässä on tieteellinen selitys Liin kokonaisäänimäärälle. Helsingin Sanomat teetti toukokuussa tutkimuksen, jonka mukaan 59% suomalaisista katsoo, että hallitus on tekemässä Suomesta huonomman paikan elää. Itse asiassa tämä tulos, joka on tietysti hallituksen kannalta vähemmän imarteleva, se tulos ei ole yllättävä. Mä vertaisin sitä tilanteeseen, jossa meillä olisi perhe ja perheen huoltaja, joka kuukausi ottaa vaikka 10 000 euroa lisää velkaa, jotta perhe voisi säilyttää kaikki ne menot, joita heillä on, ja säilyttää elintasonsa ihan sellaisena. 10 000 euroa joka kuukausi lisää velkaa. No sitten perheen huoltaja vaihtuisi, leikitään vaikka, että tulee avioero tai jotain muuta. Ja tämä uusi perheen huoltaja sanoo, että hei, ei me voida jatkaa, ei me voida joka kuukausi ottaa 10 000 euroa velkaa, että meillä ei ole varaa kaikkeen siihen, mitä me nyt tehdään. Ja hän rupeaa ajamaan sitä velkaantumisen vauhtia alaspäin. No, oisko se yllätys, jos siitä perheestä sitten porukat on sitä mieltä, että tämä uusi elättäjä vie asioita ja perheen elintasoa huonompaan suuntaan, tai on tekemässä elämästä huonompaa. Tällä mä yritän sanoa, että kun meillä nyt on hallitus, joka joutuu, kun me on elätty velaksi noin 15 vuotta, joutuu tekemään ikäviä säästöpäätöksiä, ikäviä veronkiristyksiä, niin totta kai ihmiset ovat tyytymättömiä, kun meidän on pakko toimia niin, että kaikki se, mitä meillä nyt on, kaikki ne edut, kaikki ne panostukset eivät ole mahdollisia, koska me ei itse pystytä niitä rahoittaa. Ajatelkaa, me otetaan 10 miljardia euroa vuodessa julkinen talous velkaa tällä hetkellä, yli 10 miljardia euroa joka vuosi. No tietysti ihmiset toivoisivat, että voitaisiin olla säästämättä, että ei ainakaan säästettäisi sieltä, mistä heidän mielestään ei pitäisi säästää. Ja se on ihan ymmärrettävää, ja sitten he uskovat, että voitaisiin tehdä kaikki ihan toisin. Ja oppositio, tyhjät tynnyrit kolisee, oppositio antaa ymmärtää, että ei näitä tarvitse tehdä ikäviä säästöjä, voitaisiin tehdä jotain muuta, ottaa jostain muualta.
mutta kuulkaa, kun se jostain muualtakin momentti on jo ihan loppuun kaluttu. No sitten ihmiset sanoi, että niin, mutta miksei veroteta rikkaita enemmän? No ensinnäkin, totta kai joku 100 miljoonaa sinne tai tänne voidaan tehdä toisin. Mutta tässä maassa on niin vähän rikkaita, että vaikka heiltä verottaisi kaikki heidän tulonsa, niin sillä ei miljardiluokan julkisen talouden vahvistumista tapahtuisi. Eli olisi pakko verottaa nykyistä kireämmin sitä laajaa keskiluokkaa. Ja tiedättekö, se vaan on niin, että jos tuloverotusta kiristetään tavallisilta ihmisiltä, se vaikuttaa haitallisemmin talouden kasvuun ja sitä kautta työllisyyteen ja kaiken rahoittamismahdollisuuteen kuin vaikuttavat, jotka myös vaikuttavat haitallisesti, esimerkiksi arvonlisäveron korotus tai nämä ikävät säästöpäätökset. Vaikka me joudutaan tekemään säästöjä ja ihan kaikkiin nykyisiin etuuksiin nykytasoisesti ei ole varaa, niin ei pidä liioitella. Ei me viedä yhteiskuntaa 100 vuotta, ei 50 vuotta, ei edes 30 tai 20 vuotta taaksepäin. Liioittelusta hyvä esimerkki oli, kun Apulehdessä 23.5. Miikka Järvinen, toimituspäällikkö, kirjoitti, että Suomi on tasa-arvon mallimaa, jossa köyhän ja rikkaan perheen kasvatit istutetaan pääsykokeissa samaan riviin ja arvostellaan saman asteikon mukaan. Sen jälkeen tässä kirjoituksessa hän antaa ymmärtää, että näin oli ennen ja että köyhästäkin perheestä pystyit opiskelemaan niin pitkälle kuin älliä ja tarmoa riitti. Mutta näin ei muka ole enää. Kauhea hallitus tekee tämän kaiken mahdottomaksi. Enää ei pääse köyhistä perheistä valmistumaan akateemisille urille ja kaikkea tämmöistä. Hetkinen, mitä me tehdään opiskelijoille? No ensinnäkin, kun köyhien ihmisten etuuksiin jätetään indeksitarkistukset tekemättä, niin myös opintorahaa jätetään indeksitarkistukset tekemättä. Se on ihan oikein. Ja toiseksi, ajatelkaa, opiskelijoiden asumisen tuki palautetaan sellaiseen järjestelmään, joka se oli 7 vuotta sitten. Siis 7 vuotta sitten parannettiin nykyiseen ja nyt palautetaan 7 vuoden taakse. Niin tämä Apulehden toimituspäällikkö tässä kirjoituksessa antaa ymmärtää, että nyt on kaikki romutettu, nyt ei mahdollisuuksien tasa-arvo, nyt ei pääse opiskelemaan, jos ei ole iskällä paksu lompakko ja niin edelleen. Tällaista liioittelua. Sitten ihan lopuksi. Kyllä se hallitus muutakin tekee kuin ikäviä säästöjä. Valitettavasti monet hyvät hallituksen tekemiset jää varjoon. Ne ei ole niin mediaseksikkäitä. No nyt kirjoitetaan paljon tämmöisten transihmisten eheytysterapian kieltämisestä. Ja siitä on aamu-tvn keskustelut, siitä on iltapäivälehdet, siinä on lehdet. Samaan aikaan hallitus, ja toi ei ollut hallituksen esitys, se on kansalaisaloite. Samaan aikaan hallitus esittää, että sä voit olla raiskaaja tai murhamies vaan kerran ensikertalaisena. Eli nyt meillä on systeemi, jossa raiskaat ja murhaat. Niin sit kun sä pääset vankilasta, jos sä oot ollut 5 vuotta vielä tekemättä uutta tämmöistä rikosta, niin sä oot taas ensikertalainen, eli istut lyhyemmän tuomion. Nyt hallitus esittää ja eduskunta tulee päättää, että jos sä oot kerran raiskannut, niin sä et sen jälkeen enää ole ensikertalainen, etkä pääse helpommalla, vaikka sä raiskaisit vasta yli 5 vuoden päästä uudestaan. Tämmöisiä hyviä uudistuksia me tehdään. Kuinka paljon tästä on ollut mediassa? Mun mielestä ei juuri mitään. No niin, mä jatkan näitä puutarhabileitä täällä. Oikein hyvää viikonloppua kaikille. Mennään Tampereelle puoluekokoukseen. Moikka! Jaha. Joo. Mikäs täällä onkaan? Joo, me kuvataan vaan. Me kuvataan. En etuinen.